Terve! Tänään onkin sitten mielenkiintoinen päivä, sillä tänään on 22.2. vuonna 2022, eli päivän numero on 22022022. No viime yönä on ollut aikamoinen lumimyräkkä ja mä en ole viittinyt oikein lähteä tuonne nyt vielä ulos rämpimään tuohon lumisohjoon ja ajattelinkin katella tässä vähän niin kuin, että minkälaisia urheilu-uutisia mä löydän tästä tietokoneeltani ja katsotaanpa, mitä sieltä löytyykään. Teuvo Teräväisen pisteputki kasvoi 6 otteluun. Tämä on aika tärkeä urheilutieto, varmaan meidän kaikkien tietää tällainen niin kuin Teuvo Teräväisen pisteputki, miten hän tuolla NHL:ssä pärjäileekään. Ja toisaalta tämä sama uutinen sitten tässä kertoo, että Juho Lammikolla kauden ensimmäisen 2 tehopisteen ilta. Mä oon näitä tehopistejuttuja monestikin tosiaan miettinyt, että kuinka tärkeää meillä on tietää tuolta Jenkkilässä tai tuolla Rapakon takana, kun porukka pelaa jääkiekkoa, niin kuinka nämä niin kuin tehopisteet, kuinka tärkeitä urheilu-uutisia ne on? En tiedä. Se tuntuu olevan aika tärkeitä aika monelle nämä tehopisteet. No, minkälaisia muita sitten uutisia täällä oikeastaan löytyy? Niin yksi on, ihan tuosta kun katselee, niin Leijonien kultajuhlan TV-lähetykselle murskakritiikki, someraivo räjähti, katastrofi. Jotenkin tuntuu, että tällainen klikkijournalismi, toivottavasti mä en itse kauheasti siihen lähtemään mukaan, mutta että someraivo, katastrofi, murskakritiikki. Jotenkin niin kuin tuntuu, että näillä niin kuin yritetään houkutella ihmisiä lukemaan näitä juttuja. Ja no se sitten, että tässä on tätä kultajuhlaa nyt hehkutettu viime aikoina aika paljon ja tämä niin kuin jääkiekko on noussut tässä urheilu-uutisissa aika pitkälle, niin en tiedä, onko se ihan näin tarpeen. Tietysti joku lätkäfani saattaa olla toistakin mieltä. Mutta ei paljon löydy kesälläkään, jos suomalaiset pärjäilee tuolla pyöräilyssä, ovat jossain 10 joukossa jossain kansainvälisissä kisoissa, niin ei paljon urheilu-uutisissa niistä sitten kerrota. Mutta tärkeää on ilmeisesti jääkiekon nämä niin kuin tehopisteet. No entäs sitten? Tämä on minusta aika mielenkiintoinen juttu kanssa, kun on niin kuin otettu esille tällainen näkökulma, tämmöinen ehkä positiivinen näkökulma, mutta kuitenkin, niin Suomi sai Pekingissä 25 olympiavoittajaa. Tämä on niin kuin aika hyvä lähtökohta otettu tähän. Ja vain yksi maa pystyy parempaan, eikä se ollut Norja. No, tässä tietysti viitataan näihin meidän jääkiekkojoukkueen osanottajiin, että siellä oli niin, kuin niin monta miestä, tietysti sai sen jääkiekkokullan. Eli aika niin kuin jännästä näkökulmasta tätä niin kuin lähestytään tässä uutisessa. No sitten, jos täältä mennään vielä sellaisiin vähän, ehkä tämä nyt on ehkä vanhempikin uutinen, niin ja tässä taas on jälleen yksi tällainen niin kuin mieletön paljastus, niin kuin tuossa sanotaan, että hiihtoäs kärähti dopingista, mieletön paljastus aineiden vaikutuksesta. Ei usko ihmisten edes tajuavan tätä. Ja kun sitten tätä uutista lukee, tämä kertoo tosiaan tästä itävaltalaisesta hiihtäjästä Max Haukesta, joka 2019 kärähti dopingista, niin sitten se tässä tämän uutisen mukaan kertoilee sitä, että siinä on saattaa olla jopa 15 kilsaa tai jotain tällaista niin kuin, tai kympillä niin etua, mutta toisaalta sitten uutisen lopussa kuitenkin todetaan, että jos on huonot sukset, niin se etu menee siihen, tai jos on hyvät sukset, niin sen oikeastaan edun saa paremmin hyvillä suksilla. Aika mieletön paljastus sinänsä. Eli jos on huonot sukset, niin et pärjää kisoissa. Hieno ja mukava uutinen on myöskin se, että nyt tuossa ensi viikonvaihteessa on sitten nämä
Salppurin kisat, Salpausselän kisat ja kaikki oikeastaan olympiasankarit on mukana ja siellä. Tällainen, niin kuin, voisiko sanoa, että mukava kansanjuhla tulossa myöskin tuonne Lahteen. Ja jos itse olisin niin kuin paremmassa kunnossa tässä, niin saattaisin jopa lähteä katselemaan myöskin niitä kisoja pitkästä aikaa. Siellä ei ole tullutkaan oltu vuosikausiin itse asiassa katsomassa sitä, mutta nyt voisi olla ihan paikallaankin. Valitettavasti vaan tämä mun kunto nyt ei ole ihan kaikkein paras tällä hetkellä, niin ehkä ei kannata vielä lähteä sinne. Varsinkin kun ei oikein tiedä vielä, että millaiset kelit ja paleeliskohan siellä sitten. Joo, no vielä yksi tällainen uutinen voisi tähän kohtaan ottaa, minkä tuosta nyt löysin täältä niin kuin tietokoneelta. Jari Isometsä täräytti MTV:lle suoraa tekstiä Terese Juuhaukin kohutempusta. Tämä on varmaan aika ollut, täytyy niin oikein tutkia, että mikä on ollut Terese Juuhaukin kohutemppu tuolla. Tässä niin kuin Terese Juuhaukin toimintaa Pekingin olympialaisten päätösmatkalla herätti keskustelua. No mikä sitten herätti keskustelua? Tästä on niin kuin polemisoitu siitä, että Juuhauk rikkoi tempullaan lainausmerkeissä herrasmiessääntöä. Semmoinen tilanne, että juomapaikalla ilmeisesti Juuhauk olikin lisännyt vauhtia ja tiputtanut muut kyydistä ja muut norjalaiset siinä. On tämä kyllä niin kuin järisyttävää ja kauheata tapahtunut tuolla Juuhaukin taholta. Joo, tässä oli tällainen itse asiassa lyhyehkö katsaus tänä päivänä näihin urheilu-uutisiin ja tämän tyyppisiin otsikoihin. Jotenkin mä mietin näitä urheilutoimittajien juttuja pitkälti ja tätä lööppijournalismia. Ja toivoisin myöskin toisaalta pyöräilystäkin jonkin verran pitävänä, että myöskin pyöräilystä löytyisi sellaisia positiivisia suomalaisia uutisia ensi kesänä. Vaikkapa sitten, että Jaakko Hänninen 9. jossain etappikilpailussa on se paljon suurempi asia mun mielestä sijoittua johonkin kärkeen tuolla 10 joukkoon kuin joku syöttöpiste jossakin NHL:ssä. Mutta näistä asioista voidaan olla montaa mieltä. Ensi kerralla on jälleen sitten uudet videot, uudet aiheet. Jos sä oot muuten jotain mieltä näistä lööppijournalismijutuista ja tällaisista, pistä itse ihmeessä kommenttia myöskin siitä, että onko tässä niinku mitään ideaa. Mutta ensi kerralla tosiaan nähdään taas. Ei muuta kuin moikka moi!